to know, surrender to the grief. Nobody needs to know, let go. The spirit of creating, we make something out of nothing. If you believe, hold on tight, scream into the night. Make it all glow, dress up the shit inside. Varmaan moni on Instagramissa huomannut, että ollaan valmisteltu ensi kesän pitkään reissuun Lappiin. Ja tänä viikonloppu me ollaan testattu kanoottia, käyty vähän ostoksilla, koska arvotkaa kuka täällä on. Täällä on moi. Martin Kanadasta ja Martin on ambassadori, Eskifin ambassadori. Ja meidän piti vähän käydä sen takia ostoksilla. Meillä on uusi kanootti ja sitä testataan ja suunnitellaan tulevaa, niin sen takia ollaan nyt viikonloppuun melomassa. Itse asiassa lähdetään täältä Kallahden niemestä tonne merelle meloa. Aika lyhyt reissu, mutta kuitenkin vähän kerrotaan kuulumisia teille. Ja aika kiva keli sattui meille, kun oli edellisenä yönä ja eilen tuli lunta. Maisema aika kiva. Tuommoinen hento lumipeite eikä yhtään tuulta ja tosi kiva melo, kun ei tarvitse miettiä sitä, että kuitenkin merellä saattaa välillä tuulla, mutta oli hyvä tuuri, että juuri tänään ei tuule. On ne pitsini? Yes, same. Yeah, it might be hot. This is so Finnish, we are. Yeah. Last time we were. Yesterday we were in smoke sauna and now we are eating sausage. Yeah, so the real Finnish experience. Mm. We even cook sausage in sauna actually. Mm. If you have been in our sauna at yep. my home, yep. did you notice that there is hanging a
No. Chain. No. Over the. Oh. The stone. Stones. That's for meant for sausages. Okay. There's a sausage pan which you can hang over the rocks? Stones. Okay. Yeah. Wow. And while you are heating your sauna, yep. Or even you are in the sauna, yep. There is a pan and a cover of in the pan, and there is sausages inside. Wow. It. And Finnish people, for example, on Saturdays they go sauna. Yep. They have beer and sausages. Sausages are always so cool. I like it. It's weird, probably. No, it's not. It's not. Do you have any strange habits in Canada? We probably do, but they feel normal to us. You don't cook food in sauna, no? No, we don't have saunas, so. I mean, the Benak is a very cultural thing for us. Yeah, yeah. When we're doing some canoe camping trips, at home we don't really eat it. I mean, some people do, but I don't. Is it something that everyone has their own recipes? Yeah, yeah. Depending on the ingredients available. Yeah, yeah. I mean, it always kind of tastes the same, but there's always like some different options when it comes to raisins, cranberries. If you want to put, look, thank you. If you wait put, a bit, second, yep. Because it's quite. Some people like maple syrup on it. Some would put Nutella. Is it? Do you think it has to be sweet? I do. Because I think some people don't put any sweet things. Yeah, I mean, I love sugar, so I would always put sugar on it. If it's not brown sugar, it would be maple syrup or Nutella. Yeah. But yeah, I mean, the traditional Benak, it was cooked like raw straight, and nothing really was added to it, because back in the days, there was nothing but maybe blueberries to put in a Benak, so it's not that good if you don't add sugar on it. What do you weigh the most of our trip in Lapland? It's your first time, so you don't probably know what you are weighing. No, I mean, just being there will be fun. It's so north. I mean, the northern lights, the wilderness. We will be paddling some rivers, a big lake. We will be portaging. And the trip will end up in the sea. Well, probably. So, yeah. We could say it's sea. If we can't make it to Kirkkoniemi, it's still sea. If we end in the Munk Elva, the fjord is basically sea, so it's salt water. Yeah, we can tell that we are paddling to the sea. From what I've seen, it looks so beautiful. So yeah, it's just different. Yeah. That what we have home. Mm. So it's another occasion to discover a new part of the world. I don't know. And being with you is really fun because you have a lot of knowledge about the place, about the people, the culture. No, thank you. We should visit, actually, there's the, probably I mentioned it before, the Sami Museum of Sami Culture and Nature. Is it in Inari? It's in
center of Inar is. Okay. And it's so nice place, and yeah, it has been renovated. I haven't been there since then. We could go there. Yeah. That would be fun. I will hope that we have time to visit there, because yeah, it's a, it could be a highlight of the, okay, you know, you yeah, understand so much more about the Sami culture when you go there and yeah, see the whole exhibition. Lähdettiin menemään. Täällä on tota, aika kylmä keli ja tota, meillä on jalat ihan jäässä, kun tota, näiden kenkien kanssa kun kastelee jalkansa, niin sitten tota, ne ei kyllä lämpiä millään. Niin, tota, tuli pahan mieleen tässä, että jos pistäisi tätä viestiä tuonne kotiin, että laitettaisi tota, tai että jos vaimo laittaisi tuon saunan päälle, niin päästään täältä suoraan sinne. Niin, tota, se on aika kiva lopetus tälle lyhyelle retkelle, mutta on ollut kyllä ihan tuota hauska päivä tää. Mun pitäisi ihan ehdottomasti enemmän alkaa meloa täällä merellä, koska se on semmoinen asia, mitä mä en kauhean usein tee. Tota, asun aika lähellä tätäkin Itä-Helsingin paikkaa, niin tota, jostain syystä vaan ei tule täällä melottua. Mutta en ole muuten ihan varma, että onko mä puhunut edes siitä tota meidän reitistä edes. Onko mä kertonut, mihin me ollaan menossa loppukesästä? Me ensin melotaan toi Lemmenjoki ylävirtaa ja sitten käydään siellä kääntymässä ja mahdollisesti huiputetaan viipustuntureilla tota Morkan viipustunturi ja sitten tullaan sieltä alas ja mennään tuonne Juutuanjoelle ja sitten Inarijärven halki sieltä eteläosien kautta pyöritään siellä vähän saaristossa ja mennään sinne Koillisosiin Suolisluonalle ja Rätsäriin ja sieltä tota Iso Rovajärvi ja tai Tuulijärvi ensin ja Rovajärvet sen jälkeen ja Routasen kuru ja sitten Munkelva ja retki päättyy tota mahdollisesti sinne, mutta tota sitten jos meillä on aikaa ja sitten säät sallii, niin jatketaan siitä merimelontaa Kirkkoniemeen asti ja sitten sieltä sitten saadaan autokyyt takaisin, mutta tota, se nähdään sitten siinä vaiheessa, miten ei ole kokemusta syyskuussa tota siitä paikasta, niin tota, saa nähdä jääkö tekemättä. Et tietenkin katsotaan tilanteen mukaan, että jos ensinnäkin kelit sallii, että se on se kaikista tärkeä asia. Ja sitten tietenkin, että mikä on aikataulukin, niin sekin vaikuttaa. Joo. Niin kuin tuossa videon alussa taisin mainita, niin tarvittiin tietyn merkkinen kanootti tietyistä syistä tälle reissulle ja saatiin sitten taloudellista tukea. Kiitos Bear and Water ja sitten myöskin Eskifi tästä kanootista, joka saatiin reissuun mukaan. Ja tota, jos saat jonkunnäköistä melonta kampetta itse vailla, niin mä kyllä aina suosittelen, tota, suosittelen sitä paikkaa. Siellä on hyvä palvelu ja siellä on aina tota
jos ostat vähän isomman satsin kampetta, niin kannattaa pikkasen koittaa neuvotella hinnastakin. Usein siinä onnistuu saamaan sitten tota jonkinnäköisen könttähinnankin, jos hyvä tuuri käy. Niin vahva suositus sille liikkeelle. Ja myös kiitokset sinne suuntaan tästä kanootista, jota just tässä ensimmäistä kertaa melotaan. Martinilla on tietenkin enemmän tästä kokemusta, koska se on hänen kanoottimerkkinsä, mutta mulle tää on ensimmäinen kerta tämän kanootin kanssa. Pakko sanoa, että on kyllä ihan mukava meloa. Muun muassa penkin korkeus on aika sopiva. Sopiva mundlaiselle melojalle, joka tykkää välillä istua ja välillä olla polvilteen. Tää on kyllä nimenomaan sellainen kanootti, mikä on tarkoitettu sellaiseen kovaan käyttöön ja ei välttämättä haittaa, jos vähän törmäilee kiviinkin jossain. Joo, me ollaan kohtullaan tuota autolle ja lähdetään kotiin päin lämmittelemään. Varpaat aika jäässä. Mut pakko sanoa sulle, että kiitoksia kun katsoit tätä videoa. Mä yritän tässä nyt julkaista näitä videoita vähän useammin. Tarkoittaa samalla sitä, että jokainen video ei ole mikään kauhean suuri seikkailu, mutta tota, mä oon saanut aika paljon palautetta kuitenkin siitä, että video kuin video, että mukava näitä on katsella ja ihan mukava näitä on myöskin tehdä. Et siinä mielessä tota, uskoisin, että nyt tulee vähän enemmän videoita kuin on tässä talven aikana tullut, mutta tota, ja sit kohta päästään kuitenkin vähän pidemmillekin nelontaretkille. Tässä on odotettu jäiden sulamista ja myöskin se, että on vähän enemmän vapaa-aikaa käytössä, niin tota, olen suunnitellut myös vähän tota lyhyempiäkin reissuja kuin se meidän ensi kesän pääreissu. Joo, kiitos sulle ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!